No se on Mikael tässä, hei. Pienyrittäjän kotisivukumppani ja niin otetaan tämmönen ensimmäinen video ja katsotaan mitä tästä tulee. Eli tämä kotisivukumppani asuu tuolla Espanjan Torrevillassa, Kaakkois-Espanjassa, Costa Blancan valkoisilla rannoilla. Ja on toiminut etäyrittäjänä jo 6 vuotta täällä. Ja IT-alalla eli webdesingin puolella mä oon toiminut jo vuodesta 1995. Ja vois oikeastaan sanoa, että mä oon ollut pienyrittäjä koko ikäni, että 16-vuotiaana jo 80-luvun lopulla perustin ensimmäisen logostudion, joka teki yrityksille logoja. Sen jälkeen mä yritin tehdä tietokonepelejä, mutta tietokonediskettilehteä Amigalle muun muassa, ehkä joku muistaa semmoisen kuin Megaflash. Mutta 90-luvulla alkoi tapahtua tietotekniikan alalla niin paljon muutoksia, että rämmittiin mukaan ja 94 tein vielä logoja, mutta 95 tein jo ensimmäiset kotisivut. Ja sillä tiellä ollaan edelleen. Ja jatketaan, tästä on oikeastaan hyvä jatkaa. Ja ulkona on ihan mielettömän hyvä keli. 32 astetta aurinkoa, ei ole turhan kosteita. Kävin tosin suihkussa äsken, niin voin näyttää kostealta. Mutta oikein hyvää ja aurinkoista päivää sinne Suomeen myös. Mulla on kaikki asiakkaat siellä ja mä toivon aina, että sielläkin on hyvät kelit. Se on moro!